Elikkäs voidaan aloittaa. Olen yllättynyt siitä, että on näin runsaslukuinen joukko. Tervetuloa kaikille. Puhun aiheesta, joka herättää netissä ainakin paljon tunteita puoleen sun toiseen. Olen myös itse ollut kohteena tällaisissa englanninkielisissä lähinnä keskusteluissa, mutta se on tuntuu, että on jonkinlainen murrosala tällä hetkellä. Ja sen vuoksi mä pidänkin tästä nyt pienen luennon, eli tämä on lähinnä mun henkilökohtaisia kokemuksia tästä, että millaista on vetää pelejä englanniksi jenkeille etänä, koska se on mitä mä teen. Seuraava mun tämmönen etäpeli on tossa 6 tunnin kuluttua. Et mulla on siinä pelaaja. Yksi on Texasista, yksi on Kanadasta, olisikohan ollut jossain päin länsirannikon Kanadaa, kuitenkin kaukana tämän hetken metsäpaloalueelta. Ja sitten kolmaskin taisi olla Texasissa, ja niillä on siellä semmoinen 40 astetta lämmintä, mutta kuulemma AC toimii. Mutta joo, mä oon jättänyt tähän esitykseen hyvin paljon aikaa myös teidän kysymyksille loppuun. Saa huudella väliinkin tai nostaa kättä, että voin ihan avoimin mielin vastailla kysymyksiin sen, mitä tiedän, mutta tosiaan oma katsanta on vain etänä, vain englanniksi, vain jenkeille. Että siinä ala on laaja, mutta mulla on tästä kapeasta spektristä nyt jonkun verran kokemusta tässä karttunut. Ja käydään sitä tänään tässä vähän läpi. Elikkä terve vaan, mä oon Ville. Tossa on hyvin salainen urli, jonka kautta löytyy mun profiili tuolta nettisivustolta. Mä tykkään siitä sivustosta, koska se tavallaan rankkaa GM-t, DM-t, loremasterit, lorematerit. Ja pelaajat pystyy jättää sinne arvosteluja. Et sinne pystyy pelaaja jättää ihan peukku ylös, peukku alas ja tekstimuotoinen arvostelu. Ja jos se on asiallinen arvostelu, niin sitten se jää sinne pysyvästi näkyviin. Et se tuo vähän sellaista kuluttajan suojaa näille pelaajille, ettei tarvi ostaa ihan sikaa säkissä. Että ne pystyy sieltä vertailemaan GM:iä ja sitä myös hyvin runsaasti siellä tehdään. Minkä takia sitten on tärkeää toi, just että löytää sen oman nichen, että mikä on se mun, missä mä oon hyvä, minkälainen vetäjä mä oon. Et sen kun keksii, niin se on jo puoli voittoa. Toinen puoli voittoa olisi sitten, jos päivässä saisi enemmän tunteja. Et mä tosiaan teen tätä mun päivätyön ohella. Päivisin mä oon varhaiskasvatuksen opettaja. Ja sitten illat mä tusaan tätä. Viikkotunteja tulee semmonen 70. Jos laskee prepin tunniksi, että se on... No toi pelien vetäminen on mulle ihan silkkaa nautintoa, että mä tykkään preppaa ja tykkään vetää, että se ei kuormita samalla tavalla kuin toi arkiduuni, vaikka mä nautin siitäkin. Mutta jos jompikumpi tuntuisi kurjalta, niin en kyllä suosittelisi kellekään tekemään niin paljon. Ja tosiaan tää koko homma alkoi tuossa huhtikuussa 2022 sillä ajatuksella, no itse asiassa mä... Saattaa olla, että me seuraavassa diassa käyn sitä tarkemmin läpi, mutta tosiaan mun englannin kielen taito on aika hyvä. Mä muksuna altistuin semmoisille tietokonepeleille kuin Fallout 2, sitten vanhat Baldur's Gateit sun muut, Eye of the Beholderit. Sitten jossain vaiheessa englannin tunnilla ala-asteella se opettaja ihmetteli, että miten mä osaan näitä tällaisia sanoja, kun ei ole, nää käydään sitten yläasteella tyyliin. Mutta kun mä oon siellä pimeässä nurkassa koneella, trial ja error välillä sanakirjan kanssa opetellut itsekseen ton kielen. Ja se liittyy noihin tuleviin juttuihin, kun tuolla etänä jenkeille, niin englannin kielen taito on äärimmäisen tärkeä. Sekä puhuttu että kirjoitettu. Ne tutkii tarkkaan ne ilmoitukset, mitä siellä on. Et ne haluaa tavallaan, kun jos se maksaa jostain vaikka $25 sessio, se on mun nykyään vakkari rate per pelaaja per sessio. Per 3 tuntia. Ja se on tärkeää niille pelaajille, että ne tietää täsmälleen, mitä ne voi odottaa.
Ja miten mä päädyin tähän, sillä oli hyvin viaton alku. Mietin, että voisikohan vähän näitä tällaisia juoksevia kuluja, mitä on D&D Beyond Subscription, sitten noi, no tällä hetkellä Molten Hosting, jossa mä pyöritän mun Foundry-serveriä, kun niissä on kaikessa juokseva kiinteä kuukausittainen kulu, mikä mulla menee, jos mä haluan vetää pelejä Englannissa, tai vetää etänä pelejä, niin mun täytyy maksaa. Ja sitten mä lähdin kokeilemaan, että saisiko edes pikkusen jonkun kuukausimaksun maksettua sillä, niin kyllä, että kysynnän määrä yllätti. Mä törmäsin, en muista missä, oliko jonkun kaverin kautta, joka ohjasi mut sitten tonne pimeyden ytimeen, eli tonne startplaying.gamesiin, ja loin profiilin, kokeilin, että millaista peliä. No ekana mä mietin, että mikä olisi, olisiko joku semmonen kamppis tai setti, mitä mä oikein mahdottoman kovasti haluaisin vetää. Et mä en siellä, vaikka vedänkin maksusta, niin mä en vedä mitään, mitä mä en halua vetää. Et helpoiten sais pelaajia, jos vetäisi sellaisia Flavor of the Month -seikkailuja. Eli aina sitä, mikä on juuri viimeksi tullut seikkailumoduuli. Tuossa alkuvuodesta toi Dragonlance-seikkailu oli ihan ykköshitti, että siellä oli 100 uutta Dragonlance-peliä joka päivä tarjolla. Mutta mä itse laitan vaan semmosia, mistä mä tiedän, että mä oon tosi fiiliksissä, että aah, siistiä pääsee vetää. Sellaisia, mitä mä vetäisin ihan innolla ilmaiseksikin. Mutta tää on paljon helpompi perustella puolisolle, että no kun mulle maksetaan tästä, niin täytyy mennä vähän preppaa. Ja mulla se alkoi tosta Rise of the Drow AAV Gamesin valmis Foundry-setti, tutkin sitä. Kahlasin läpi setit, katoin, että no tästä saattaisi, tää näyttäisi ihan kivalta, että drovit on siistei. Kirjoittelin esittelytekstin, loin ilmoituksen, siinä meni muutama päivä, että ne hyväksy sen. Ja siinä niillä on kanssa aika tarkka se screenaus, ne tutkii hyvin tarkkaan, että siellä ei ole mikään keinoäly, joka katsoo ne ilmoitukset, vaan siellä on ihan ihmisiä, jotka lukee ne läpi, että niin kuin, tavallaan ne arvioi, että ymmärtääkö tämä pelin vetäjä nämä turvallisuusjutut, mitä hän on tänne listannut. Että ne koettaa arvioida, ettei sinne tule ihan mitään pommeja niille pelaajille, koska se on sitten tosi huono koko alalle tavallaan. Että jokainen huono kokemus pelaajalle on peukku alas koko kysynnälle. Ja sitten mä laitoin aikataulutuksia sessioille tarjolle sellaiseen aikaan, mikä mulle itselleni kävi. Eli mä tiesin, että tiistai-iltapäivät 5-8. Että se on semmoinen, mikä mun on tässä elämäntilanteessa, mikä mulla silloin oli, niin se olisi mulle mahdollista vetää peliä joka viikko siihen aikaan. Et en mä tiennyt siinä vaiheessa, että tuleeko semmoisia pelaajia ikinä. Ja toi SPG-sivusto tosiaan, se hoitaa kaiken mainostuksen. Tämä ei ole sitten SPG:n sponsoroima luento, mutta et he hoitaa mainostuksen, että niillä on semmoisia tiettyjä ohjeita, että minkä kokoista kuvaa kannattaa, kuinka pitkiä fraaseja kannattaa kirjoittaa siihen ilmoitukseen, jotta Facebook-algoritmi esimerkiksi osaa sen huomioida. Että ei kannata, vaikka ne gifit onkin siistejä siellä sivustolla scrollaillessa, mutta kun niitä ei tule Facebookin feediin sitten ollenkaan. Että ne jää vaan, jättäytyy ulos. Että se on tosi siisti, jos se pelaaja tutkii ton sivuston kautta sitä ja näkee, että oo, siellä drovit juoksee jossain pellolla tuossa ilmoituskuvassa. Mutta se taas sitten, sä tavallaan jätät itses ulos niistä Instagram- ja Facebook-mainoksista. Ja toi, no voin jatkaa tuosta vielä ton turvallisuusjutun, että se on siellä ihan äärimmäisen tärkeä, että se on yksi, joo, kysymys. No niille ei makseta muuta kuin se, että on tavallaan ostettu se setti. Jos ostat sen niin kuin 20, niin sä voit vetää sitä loputtomiin rahastalla. Kyllä. Mutta siinäkin on sitten eri firmoilla eri lähestymistapa. Esimerkiksi just toi AAV Games on tosi, tosi mukava sen suhteen, että ne tarjoutui maksaa mun lennot Genkoni, niin että menisin vetää niille Rise of the Drovia, mutta siihen ei pystynyt tässä vaiheessa.
Mutta sitten taas Wizards of the Coast. En firmaa mollaan mitenkään ja ei lähetä sille. Mutta sanotaan, että tuolla SPG-sivustolla, kun siellä on semmoinen introluento kaikille semmoisille innokkaille GMille, jotka on justi rekisteröitynyt sinne, että sellainen maksuton luento, jota sen sivuston perustaja vetää niin kuin ihan todella aktiivisesti, ja se kuttuu kaikki siihen, että se, sillä on webbikamera päällä ja se kertoo, että miten sinä voit onnistua tässä, niin se siinä mainitsee, samoin kuin monessa muussa paikassa, että Wizards of the Coastin arttiin ei kosketa, että niistä ei kropata kuvia sinne mainoskuviksi. Tekstimuoto on ihan oikein ok, mutta Wizards of the Coast laittaa lakimiesarmeen koko sivuston perään, jos siellä on tyyliin Lost Minds of Vandelberistä suoraan joku kuva siinä mainoskuvana. Että ne lähettää ihan, tulee siistiä ja siistiä. Kun sitten taas edes toinen firma, jonka pelejä mä vedän runsaasti, Paitso, sieltä ollaan tiedusteltu, että mikä on heidän kanta tähän, että käytetään Artworkiin. Joo, antaa mennä, että tulille vaan peliä päälle. Että heille riittää, että se mainoskuva, mitä käyttää ilmassa esimerkiksi Abomination Vaultsiin, että se mainoskuva olisi siitä seikkailusta otettu. Että he kokee sen enemmän silleen, että pelaajat pääsee pelaamaan Paitson pelejä, siistii, hyvä juttu, näkyvyyttä lisää. Mutta Vaultsi ajattelee, että jos heille ei tule rahaa, niin... No. Tästä on netissä vuosien varrella ollut paljon asioita. Ei paneuduta siihen nyt sen tarkemmin. Ja sen jälkeen, kun mä tein tämän ilmoituksen, niin pari päivää, ja mulle oli sähköpostiin ilmaantunut viesti, että a player has joined your adventure. Heti Discord-serveri pystyy, heti pelaaja sinne, että saa huukattua ja että pelaaja kokee tulleensa huomioiduksi, ettei tuu sillasta, että no, mä ilmoittaudun tuohon peliin, mutta GMstä ei kuulu mitään, että no mennään seuraavaan. Koska ne pelaajat on tuolla maksumaailmassa todella sellaisia flakeja. Että jos he kokee heti, että heidät huomioidaan, otetaan mukaan, otetaan messiin heidän vastaillaan, niin sitten he todennäköisemmin jää siihen peliin, että jes. Koska noi jenkit, kun ne alkaa katsoa niitä pelejä, niin niille ei ole sellaista mitään priima-aikaa. No tavallaan on, se on se kahdelta yöllä meidän aikaa. Se on se suurin kysyntähuippu ja D&D-vitosetikalle. Ja tämäkin itse asiassa tulee vielä seuraavassa diassa pahoittelut siitä, mutta että he katsoo enemmän, että mikä on se pikku aika slotti viikossa, milloin mä pystyisin harrastamaan pöytäroolipelejä, koska heillä elämä on hyvin hektistä. Varmasti monella teistäkin on tosi hektistä, että jos olisi viikkopeli, niin luultavasti tietää, että milloin niin kuin mikä 3 tunnin pätkä joka viikko saattaisi olla mahis harrastaa pöytäroolipelaamista, jos niin oikein innostuisi, että täytyy päästä joka viikko pelaamaan. Että he sitten selaa, että onko se sitten tiistai 5-8 meidän aikaa, se on niille semmoinen aamupeli, että mun pelissä on aika paljon yötyöläisiä, baarimikkoja, maanviljelijöitä. Että sellaisia henkilöitä, joille toi aikataulut on hyvin yöpainotteista duunia siellä kotosalla. Että sitten aamupäivällä on se aika, kun he pystyisivät pelaamaan pöytäroolipelejä. Viikonloppuna, no viikonloput on vähän vaikea, että silloin on tavallaan kysyntää paljon, mutta sitten taas ne pelaajat ei välttämättä, minkä mä ymmärrän, halua sitoutua esimerkiksi lauantaina keskellä päivää joka viikko johonkin peliin, koska kyllähän sitä viikonlopuille keksii muutakin tekemistä, mutta silloin tällöin saattaisi olla siistiä pelata. Et mun kokemus on, että viikonloppuisin semmoiset kertaseikkailut saattaa toimia. No mun sunnuntai-illan peli on semmoinen joka viikko pitkä kamppis Pathfinderi Gatewalkers. Ja samalla porukalla vedettiin viimeksi toi epäkuollut kamppis, mikähän se oli. Blood. Anteeksi, mikä? Joo, se saattoi olla. Joka kertoo näistä epäkuolleiden kaupungin
touhuista. Niin, Bloodlords justiin. Ja siitä meni sitten pari viikkoa, että se ensimmäinen, kaikkein ensimmäisin pelaaja, se on vaikea, mutta sitten kun se on, niin sitten se loppu tuntui vaan rullaavan. Et hetken päästä mulla oli siellä 6 innokasta pelaajaa, hyvää pöhinää Discordissa, kaikilla hahmot tehty ne jo D&D Beyondissa. Ja silloin mun taksa oli se $15 per pelaaja per sessio, ja sessiot kesti 4 tuntia. Ja sitten kun ekat sessiot, no ekaa sessiota jännitti aika helkkaristi. Voin kertoa, että jos haluatte kokea imposter-syndrooman, niin sitä on tarjolla. Et mulla on nyt yli 100 peliä alla tuolla noita maksupelejä, mutta silti joka session alussa tulee sellainen pieni, että oikeastiko noi maksaa tästä? Mutta se tavallaan auttaa myös keskittää, että se on mua auttanut kehittymään GM:nä. Et esimerkiksi täällä Ropeconissa nyt kun on vetänyt ilmassessioita, niin se on niinku ihan nautintoa, niinku ihan ihanaa. Nopat kalisee pöydällä ja kaikilla on paperit ja kyniä. Joo. Tästä tulikin mieleen, onko tämä miten vaikuttanut yleisesti sun niin kuin, muuhun pelaamiseen kuin tuohon professional maksulliseen pelauttamiseen, niin mikä niin kuin se henkilökohtainen fiilis on siinä? Äsken sanoit, että se oli ilo tavallaan. Niin kuin. Joo, että mä oon intohimoinen D&D Pathfinder eri pöytäroolipelien harrastaja, että ilo ei ole kadonnut, vaikka vetää maksusta. Et tällä hetkellä mä vedän 3 viikoittaista kamppista. Mulla on tänään, huomenna ja ylihuomenna. Ja silti vedän myös ilmaiseksi paljon settejä, koska ne tuo sellaista tavallaan kivaa tasapainoa. Et tuntuu, että nyt kun on vetänyt noita, noissa on varmaan ihan ymmärrettävästi, tuossa on sellainen pieni suorituspaine päällä, vaikka mä vedänkin peliä paljon paremmin, jos mä oon rennosti. Mutta on silleen, että jos tietää, että jos ne pelaajat kokee, että tää ei nyt ole hyvää settiä, niin sit ne vaan häippäsee. Ne etsii semmoisen, missä on hyvää settiä. Joo. Tää tulee ehkä myöhemmin, mutta onko sulla semmoista kuvaa, että minkälaisia ihmisiä on tosiaan niin pelaajina? Mun on vaikea keksiä, että niin kun, miksi maksaisin siitä niin verkkopelaamisesta, mutta tää on mulle hyvin vieras maailma. Joo, ymmärrettävä kysymys kyllä. Et no, mun pelaajat on aika lailla kaikilta elämän aloilta. Et esimerkiksi yksi pelaaja on nykkiläinen lakimies. Sanoi, että hän haluaa pelata, hänellä on tämä aika viikossa, mitä voi pelaamiseen käyttää. Ja nyt hän löysi, hän on tarpeeksi tyytyväinen, että on kivaa, että let's go, let's play. Ja sitten, että se on, nämä pelaajat saa vastinetta rahalle siinä muodossa, että ne tietää, että joka viikko tähän aikaan mä pääsen pelaamaan dunkkuu, yes. Tai mä pääsen pelaamaan Pathfinderiin. Joo. Kyllä, että se on ehkä se juurikin. Että sellaisia työssä käyviä kiireisiä, joo. Joo. Kyllä. Eihän se ole niin kuin valtavasti rahaa. Äkkiä sen verran harrastukseen menee. Niin. Se on leffa lippu. Mutta joo, mulla on mennyt Ropecon reissuu tähän mennessä 500 €. Muutama satane hotelli, satane olut. Mutta se on sellaista. Mutta joo, ja pelaajamateriaali noin muutoin noissa maksupeleissä on ollut pääsääntöisesti ihan erinomaista. Et tuntuu, että ne tavallaan sitoutuu siihen peliin tosi hyvin, koska he on sitoutunut siihen myös rahallisesti. Et jos on vaikka 3 kuukautta ollut pelissä, niin hän on käyttänyt jo muutaman satasen siihen kamppikseen. Että se etenee, että hän haluaa niinku tuottaa itsestään siihen peliin, että se peli onnistuisi ja että se olisi mahdollisimman hyvä kaikille. Joo. Tuohon liittyen sä mainitsit, että pelaajat pystyy arvostelemaan GM:ää. Pystyykö toisinpäin GM laittamaan myös, että
tämä on älyttömän hyvä pelaaja, että ottakaa sitä mukaan teidän peliä. Ei vielä, valitettavasti. Et me ollaan sitä kyselty tuolle sivustolle justiin, kun osa pelaajista on semmoisia, että ne on ihan ilo saada peliin, että he tuo lisäarvoa siihen peliin suoraan jo pelkällä olemassaolollaan. Niin kuin justiin mun ensimmäinen pelaaja, niin hän on intohimoinen roolipelihemmo. Hän on maanviljelijä ja baarimikko, ja esimerkiksi meidän tuossa ekassa Rise of the Drow-kamppiksessa hän pelasi bardi, ja sitten hän kyseli muilta pelaajilta, että minkälaisia taustatarinoita te olette tehneet, että mä haluan kirjoittaa laului niistä, ja sitten hän esitti ne siinä pelin mitassa tyyliin, jos on joku nuotiohetki illalla, niin sitten hän pyytää mua, että hei, laita tää soimaan YouTubesta, niin mä laulan noille. Sillä, että no, en mä vastusta, että mikä siinä. Joo. Mites sitten nämä vähän tämä huonompi materiaali tällaisessa live-tilanteessa, siis lähteekö se jengiä kesken kaiken pois, jos ne ei tykkää tai ei niinku mätsää, vai miten se menee? No, mulle on sattunut yksi sellainen, että oli pelaaja, joka pelasi puoli vuotta mun pelissä joka tiistai. Hän höyrys, miten ihana peli, miten kivaa, miten siistiä, että tämän takia mä tuun joka tiistai pelaa. Sitten yhdessä sessiossa ei ollut mitään sellaista tavallaan laukaisua, että minkä takia tai että tapahtuiko jotain pelin aikana tai pelin ulkopuolella niiden pelaajien kesken, koska hekin juttelee keskenään, mutta se jäi meille muille vähän mysteeriksi. Hän siis kesken pelin, kesken session lähti Discord-serveriltä, katosi kokonaan, ei saatu enää yhteyttä häneen. Et pari viikkoa myöhemmin mä poistin hänet kamppiksesta. Ja no, ennen sitä jo laitoin hänen velotuksen nollaksi, että jos hänellä oli vaikka joku äkillinen elämäntilanne muutos, että mikä juttu. Mut et se jäi vähän mysteeriksi. Hän vaan yhtäkkiä hän vain katosi. Mut joo, sitten oli kysymys. Asiallisen keskustelun siitä, että voiko tämä käytösmalli muuttua vai pitäisikö sinun lähteä ehkä johonkin muuhun pöytään pelaamaan. Mutta mitä tässä tilanteessa, kun ne on kuitenkin maksavia asiakkaita? Tuo on erinomainen kysymys, ja tämä tulee myös tulevassa diassa, mutta mä voin puhua siitä nyt jo. Eli näissä maksupeleissä GM on tavallaan se hänen vastuulla, niin kuin mä koen, että mun henkilökohtaisella vastuulla on, että kaikilla pelaajilla on hyvä olla siinä mun pelissä. Ja sitten jos jostain syystä ei ole hyvä olla muilla pelaajilla siinä pelissä ja syypää siihen huonouteen tai huonoa oloa huonoihin viboihin on yksi yksittäinen pelaaja, niin mulla on yksi tällainen tapaus ollut, että yksi pelaaja aiheutti vaan niin pahoja skismoja muiden pelaajien kanssa, että mä annoin hänelle kenkään lopulta, mutta aluksi mä koetin yksityisviesteillä silleen hyvin kohteliaaseen suomalaiseen tapaan, että et hei, could you fucking not? Mut että, ja näillä maksu-GMillä on ton sivuston kautta suuri Discord-serveri, missä on yli 1000 maksullisten pelien vetäjä, ja siellä me jutustellaan aika paljon keskenään justi omista kokemuksista tällä saralla, ja se on harmillisen paljon tulee tällaisia, mutta ne on yksittäisiä pelaajia, ja että kyllä sinne mahtuu jännää sakkiin sekaan. Ja sitten on sellaisia, jotka niinku ihan haluaa aiheuttaa tavallaan hallaa kautta, haluaa jotain jekkuu rakentaa. Joo. Tuntuuko siltä, että niillä muilla pelaajilla on ymmärrys sitä ympäristöä kohtaan myöskin sit, että niinku ne tietää, että joskus on tällaisia keissejä, vai niinku, onko sitten niille minkälainen? No, usein he kyllä tietää tai tavallaan osaa haistaa, lukea sen. Ja mä yritän olla mahdollisimman avoin näille pelaajille, että mä kerron mun omista tuntemuksista, että hei, miltä teistä tuntuu nyt tämän session jälkeen, että mikä meni hyvin, otetaan Stars and Wishes, ja että mites toi yksi kohta tuolla, kun hän heitti vähän rouheita läppää, että onks tällainen ihan ok teidän kaikkien mielestä, miten jatketaan, vähennetäänkö. Että noi turvajutut on tosi tärkeitä näissä, etenkin näissä, mutta kaikissa muissakin peleissä.
Ja sitten tässä on tiivistys. Alkoi pienesti yhdellä pelillä. Muutama kuukausi sitten mä aloitin toisen kamppiksen, siitä muutama kuukausi kolmas kamppis. Tähän sekaan mahtuu yksittäisiä seikkailuita. Olen esimerkiksi mielenterveyden vuoksi vetänyt Pathfinder Beginner-boksiin sillä, että kaikki tuotot menee. Se oli Wisdom Save Weekend-tapahtuma. En muista mille hyvän tekeväisyysjärjestölle, mutta he siis sai kaikki tuotot näistä peleistä. Et keräsinköhän mä massiivisen $50 sinne, mutta kaikki pieni auttaa. Ja nykyään mulla on tosiaan toi 3 säännöllistä viikkopeliä, 4. valmisteilla ja 1, mitä mä vedän, on Kingmaker jossain vaiheessa. Ja sivutuloksi tästä saa ihan kohtalaisen korvauksen. Viikkotyötunteja tulee hirmuinen määrä, mutta näin. Jos tiedätte, minkälainen palkkataso on julkisella puolella varhaiskasvatuksen opettajalla, se on surkea se palkka. Mä oon töissä yksityisen puolen varhaiskasvatuksen opettajana, jonka palkka on 20% pienempi, jonka takia me lakkoiltiin vähän tuossa keväämällä. Et mä saan tästä tavallaan, tää on tällä hetkellä mulle puolet mun elintasosta. Joo, anteeksi, kysymyksiä. Se tulee kohta. Ja sieltä. Sulla on 25 per larvi, mutta onko se, siitä lähtee vielä se sivuston taksa vai oliko se sen? Siitä lähtee sivuston taksa, että he ottaa 10%. Ja joo, sitten vielä. Jos täällä on seassa henkilöitä, jotka vetää esimerkiksi näitä erilaisia vampyyriroolipelejä englanniksi, niin sille kun iskee ilmoituksen pystyyn, niin se on hetkessä täynnä. Joo. Harvinaisempaa tavaraa. Mä pelotin Exit-Facea pääasiassa. Miten näkyy se yhden? Että näille harvinaisille systeemeille on kysyntää, ja ne yleensä etsii sille systeemikohtaisesti. Että etenkin näille harvinaisille, joo. No, mä tiedän yhden kaverin, joka vetää pelkästään 20 levelin one-shotteja, ja ne on sellaisia 8-12 tunnin mittaisia. Mä en siihen pysty. Ei pysy fokus siihen, mutta keskihinta aloittelevalle pelinjohtajalle siellä on semmoinen $10-15, että se on aika alaraja. Ja sitten nämä esimerkiksi yksi sivuston suosituimmista GMistä, hänen uransa maksupelien vetäjänä alkoi siitä, kun hän lueskeli Redditissä, miten porukka valittaa Mercer-efektistä, kun porukka haluaisi pelata niin kuin Critical Roleissa pelataan. Ja sitten hän mietti, että no mähän voin vetää niin kuin Critical Roleissa vedetään, ja mutta pelaajat saa maksaa. Et hän sanoi, että hän ekat $15,000 käytti maastoihin ja mineihin. Hänellä on siis sellainen hyvin hienostunut webbikamerasysteemi, että hänen etäpelinsä on oikeilla maastoilla. Että webbikamerat eri kulmista näyttää. Ja sitten ne pelaajat, hän lähettää kerran pari vuodessa pelaajille minit niistä hahmoista, jotka hän on käsin maalailu. Joo. Paljon hän kuittaa siitä. Hän velottaa semmoisen $60 sessioon. Joo, no se on. Mä oon Foundry VTTGM ja mulla on siellä kaikenlaista tilpehööriä. Osa siitä on sellaista elämää helpottavaa, esimerkiksi jos pelaaja päättää, että nyt mä haluan tuonne keskelle goblinien armeijaa heittää tulipallon, niin se tulipallo lähtee velhon kädestä, se lentää hienon animaation kanssa, sit siellä posahtaa. Monsut heittää saveit automaattisesti ja se damage applikoituu kanssa automaagisesti sinne. Että tällaisia. Osa näistä on elämää helpottavia ja osa sitten on silmäkarkkia. Mä pelaajilta tiedustelen, että mikä on heidän näkemys tähän, kun osalla sitten alkaa kone mennä jo kirraa, jos menee vähän liian käsistä se. Koska jos on Foundrysta kokemusta, niin se saa kyllä koneen kyykkyä vaan. Ja justi
No, visuaaliset avut. Mä panostan hyvin huolellisesti erilaisiin taistelukarttoihin, äänimaisemiin. Mä teen tokenit askartelen, välillä mä maksan niistä tokenien arteista Jan taiteilijoille, että hän piirtää mulle custom arttia, koska mä tykkään, että laittaa vähän sitä sellaista harrastusmassia kiertämään. Hei, joo, kysymys. Joo, jos sä oot vetänyt noita moduleja, niin onks sellaiset niinku synergiaefektejä, jos vetää periaatteessa samaa moduulia useammalle porukkaryhmälle? Mä oon niinku joissain koissa lukenut jotkut GM:t just vetää niinku esimerkiksi samaa peliä niinku useammalle porukalle, sit se on silleen, että tietää sitten sen läpikotaisin sen pelin, vai, ja sitten pitää muistaa vaan, että miten ne eri ryhmät on tehnyt asiat, että onko siinä niinku paljon niinku sellaista synergiaa siinä mielessä, että työmäärä niinku vähän laskee, siinä, vai niinku mentaalitaakka on pienempi? Joo, siinä on, ja joillain se on se lähestymistapa, että yksi sivusto on menestyksekkäimmistä GMistä, Is Friday, ihana tyyppi, mutta hän aloitti uransa tuolla sivustolla sillä, että hän iski, olikohan 10 vai 12 Curse of Strahd-seikkailua tulille. Mä en pysty siihen. Me kyseltiin, että miten hän niinku tavallaan justi saa sen itselleen, että kuinka hän pysyy kärryillä siitä, että missä kohtaa mikäkin seikkailijaryhmä. Mutta hän sanoi, että hän on tavallaan se, jos se kyseinen moduuli on tuttu, siinä on semmoinen randomoitu homma, tarokkakorttien lukeminen, että hän oli... Kaikki pelaajaryhmät sai tavallaan samat lukemat niistä. Että hän oli ennalta määrittänyt, että kaikille porukoille on se samat sijainnit, mistä löytyy artifaktia ja allyä ja mistä Strahd löytyy. Mutta mä henkkoht en pysty siihen. Pelkään, että sit lähtee se drive. Mä tykkään vetää vaan sellaisia, mistä mä tosiaan nautin vetää. Myönnetään, että kerran oli nautinto koetuksella, kun vedin 10 viikkoa tällaista levelin 17 homebrew-kamppista D&D-vitosedikkaa. Se on vaikea preppa. Sitä on aika raskas preppa. Ja en ole ääninäyttelijä, on oikeasti aika huono noissa kaikenlaisissa äänissä, mutta pelaajat nauttii, kun sanoo, I will eat your soul! Että ne tykkää kuin hullupuurosta. Se riittää, että sitä on tavallaan silloin tällöin. Että tällä sivustolla on myös sitten ihan ammattimaisia ääninäyttelijöitä. He taas pitää myös koulutuksia muille maksu GMille sillä sivustolle. Ja velottaa siitä. Että siellä on paljon tällaista pientä lievebisnestä. Ja siinä on noissa maksupeleissä justiin toi, että joka viikko samaan aikaan ne pelaajat voi luottaa siihen, että siellä on GM ja GMllä on todennäköisesti jotain prepattuna, ainakin toivottavasti. Ja on myös pelaajien käytettävissä silleen, että mulla on Discord-serveri ja mä siellä vastailen aina, kun huomaan, että jotain askarruttaa joku. Ja on sanonut, että mua voi lähestyä kyllä yksäreillä tavallaan sessioiden ulkopuolellakin, että jos jotain, tai jos joku harmittaa, jos mietityttää, jos haluaa apua jossain, niin mä autan mielelläni. Että justiin on auttanut yhtä pelaajaa esimerkiksi luomaan omaa seikkailua Foundry VTT:lle, kun se kiinnostui siitä alustasta, että hänellä oli 10 vuoden kokemus Roll 20 pelien vetämisestä ja sitten kävi kokeilemaan Foundryssa. Ja... Molemmat VTT:t on erinomaisia. Joo. Joo. Tosi hyvä kysymys. Joo. Kyllä mä koen sen, että maksupeleissä mulla on tavallaan isompi vastuu siinä. Tavallaan, että mä vastaan siitä, että se pöytä toimii tavallaan. Mutta sitten harrasteporukassa me ollaan tavallaan yhdessä huolehditaan, että kaikilla on hyvä olla. Et koen kyllä olevani yksi pelaajista näissäkin peleissä. Et se ei ole sellaista, että
laitahan mobiilipeillä 50, niin save onnistuu tai vastaavaa. Se olisi hyvä bisnesidea varmasti jossain. Katsoin, oliko se eilen erinomainen roolipeli Rupatto tästä aiheesta. Ja miten voisin saada tästä sivutuloa? Täytyy olla innokas pelienvetäjä, etenkin etänä, mutta sekä ei ole välttämättömyys. Mä uskon, että tällä olisi ihan toimiva markkina Suomessa ja suomeksi ja lähinnäkin, mutta mä henkkohto on vaan ottanut ton etäilytouhun, koska asun keskellä metsää kaukaisessa Orimattilassa. Ja täytyy pystyä tuottaa hyvää englantia. Joo. Se kyllä varmasti madaltaisi sitä kynnystä. Et jos olisi systeemi ihan suomeksi, niin sitä olisi ihan hauska kokeilla vetää ihan niin kuin ilosta vetämiseenkin. Mutta valitettavasti ainakaan vielä taida olla oikein mitään ihan suomeksi käännettyä Foundrylle. Ja mulla on tosiaan ennen varhaiskasvatuksen opettajaura, niin mulla on taustaa markkinoinnista. Mä oon palvelumuotoilija myös, että noi ilmotekstien kirjoittaminen on sujuu. Ja tosiaan markkinat on varmasti Suomessa, mutta tuo englanninkielinen maailma ja etänä, niin se kakku on aika iso siellä. Ja joo. Kielestä mä voin vielä vaan sanoa just, että mä Founderin on olemassa joku tiimi, joka on kääntämässä sitä suomeksi, mutta se ilmeisesti ei ole ihan valmiina vielä. Aa. Joo. Linkki Discordin siihen. Ja Roll20 tosiaan on ollut se käyttöliittymä mahdollista suomeksi käyttää suomen vuoden, mutta sinne tietenkään ei mitään suomenkielisiä pelejä tai vastaavaa. Joo. Niin hahmomakkeet kuitenkin jääkönneksi sillä. Kyllä mä tykkäisin nähdä enemmän suomenkielistä roolipelimatskua myös. Ja esimerkiksi tuossa äsken ennen tätä luentoa kävin kiertelemään myyntialueella. Tää ei ole maksettu mainos, mutta huomasin, että puokkarien hyllyssä oli vanha Taru Sormusten Herrasta roolipelin joku kakkosjatko-osa seikkailumoduuli, joka oli ihan täysin suomeksi kaikki. En ostanut, saatan ostaa vielä. Ja mihin aikaan, millä sääntösysteemillä? Apua kylläpä saika rientää. Eli kysyntää vuorokauden ympäri monipuolisesti eri systeemeille. No kuningassysteemi on se, minkä kaikki tietää sen olevan, että mille on eniten kysyntää, se on se ison pahan vuotsin lempilapsi, ja sitten Pathfinder 2 hyvänä kakkosena tai kolmosena, sitten on Call of Cthulhu, ja sitten sillä sivustolla vedetään tosi monipuolisilla erilaisilla systeemeillä. Justi, että jos vedät jotain vähän harvinaisempaa systeemiä, niin siellä on niitä harvinaisemman systeemin faneja, jotka etsii aktiivisesti. Varmaan tälläkin hetkellä katselee, että olisikohan tuolla semmoisia Vampire the Masquerade-pelejä tarjolla. Kun tiedän, että sillä on ainakin ihan semmoinen kulttikysyntä siellä. Ja tiedän kans yhden kaveri, joka vetää pelkkiä play-by-post-pelejä. Että tällöin ne pelaajilta lähtee kerran viikossa toi tietty summa rahaa, mutta se tavallaan peli jatkuu koko ajan. Että hänellä on sitten omat sellaiset lupaukset pelaajille, että miten aktiivisesti hän tuottaa sinne sitä sisältöä. Että mä itse en osaa play-by-post-juttui, mutta siinäkin on semmoinen selkeä kysyntä. Ja no maksupelit, kun on kyseessä, niin siellä on kysyntää vähän kaikenlaiselle erilaiselle pelitavoille. Et mä tiedän, että on semmoisia one-on-one-erppikampiksia, missä päähenkilö haluaa olla vaikka jättiläiskokoinen mies, joka kävelee kylästä toiseen ja viettelee porukkaa. Ja sitten eräs pelaajalla oli ihan custom-kysyntä, että voisiko hän pelata dunkkuun, mutta silleen, että kaikki siinä maailmassa on niinku pitkiä anime-tyttöjä. Et mulla on kysymyksiä hänelle siitä, mutta en mä ole kysynyt niitä jo. Mikä on, jos ei halua välttämättä laittaa heti alkuun näitä niin 15 ja 20 euron kuukausimaksuja itseltä menemään, niin mikä on se niin
minimimäärä, mitä sulla pitää itsellä olla jotain maksullista, että sä suosittelisit, että lähtee tätä kokeilemaan? Siellä pystyy vetämään myös ihan ilmaiseksi, mutta silloin ne pelaajat on tosi, tosi, tosi fleiki. Saattaa olla 10 innokasta ilmoittautunut, mutta sitten saattaa olla, että siellä on yksi paikalla, kun sessio alkaa esimerkiksi. Ja siis tarkoitin, että mitkä on niinku minimimäärä työkaluja, mitä sulla pelinvetäjänä pitää olla. Niin joo. No mulle periaatteessa riittäisi ihan läppäri ja mikki ja netti, että saa vedettyä peliä, mutta mulla on kotona tällä hetkellä semmoinen kotistudio, missä mä pyöritän. Justiin, koska saa verovähennyksiin. Ja ite vedän D&Dtä, Pathfinderia, Foundrya käyttäen, kertaseikkailuita kaikella mahdollisella systeemillä. Yleensä noin kertaseikkailut mä vedän ihan sellaisella minimivelotuksella. Vetäisin ilmaiseksi niitä, mutta silloin ne pelaajat on raskaita. Et hauskimmat setit mulla on ollut esimerkiksi Pirate Borgin kanssa, justiin kun saa oikein hyvän setin pelaajia siihen. Mä velotin heiltä vitosen naama ja sitten siellä oli webbikameran päässä ihan Jack Sparrow näköinen kaveri. Ja mitä verottaja sanoo, no tämän dian sisältö on sellaista, että your mileage may vary. En ole henkilökohtaisesti vastuussa, jos kokeilette, ja verottaja sanookin jotain muuta, mutta kaikki tulot pitää ilmoittaa verottajalle, ja tähän liittyviin tuloihin saa kuitenkin hyvin runsaasti erilaisia vähennyksiä. Et koska tämä harrastusluonteista touhuu, niin 15 tonnin kohdalla vasta muuttuisin arvonlisäverovelvolliseksi, tosin se alkaa olla hyvin lähellä. Pelottavan lähellä. Ja mikäli tämä tulee ajankohtaiseksi, niin suosittelen henkkoht sitten tällaisessa tilanteessa, että jos päädyt siihen tilanteeseen, niin soittelee verottajalle ja kysymään, että mites. Koska tämä on tosiaan aika uusi juttu. Et mä verottajan kanssa puhelimessa mietittiin ihan yhdessä, että mites tämä. Et kun en halua, että tulee mikään 5 000 mätky jossain vaiheessa vuosien päästä tai muuta sellaista hirvittävää. Et verottaja oikeasti ihan mukava ja neuvoo vielellään. Tätä viestiä ei rahoittanut verottaja. Jo pelkästään siitä, että jos tuo arvonvero raja menee yli, niin napsahtaa 3 000. Joo, se, että jos menee eurolla yli 15 tonnin se tulo vuodessa, niin sitten se on välittömästi 1/4 velkaa verottajalle koko summasta. Ja tässä on erilaisia kommentteja, mitä on löytynyt netin syövereistä. Se on työn alla. Et mä oon tehnyt apurahahakemuksen ja katsoa, mikä on vastaus. Että saattaa olla, että mä oon ensi vuonna tässä puhumassa ja tukka harottaa joka suuntaan näitä hermoraunilta, mutta mut katsotaan, että kyllä se on. Pääsitään palmulilta vätmerssariin. Niin, ei sitä tiedä. Ja joo. Sitten tiivistetysti, ei tarvitse olla the chosen one, jotta voi tehdä tätä, riittää englannin kieli rakkauslajiin. Ei kannata kokeilla ekaa kertaa, englanti pitää olla hallussa, jos haluaa kokeilla samaa tyyliä. Ero kotipeleihin, turvallisuusasiat, mä otan äärimmäisen vakavasti näissä peleissä, koska kotikaveri porukalle kun vetää, niin mä tiedän heidät, mä tunnen heidät, mä tiedän minkälaiset jutut on ok, mikä ei ole ok, ja he tietää kans multa nämä vastaat. Nyt sitten kun tulee osa tuntemattomia, niin siinä on aina riskejä. Ja asiakas ei ole aina oikeassa, vaikka tässä on transaktio. Et mä oon henkkoht potkassut pari pelaajaa tässä 1,5 vuoden aikana, koska eivät ole sopinut siihen porukkaan. Yksi esimerkiksi olisi halunnut olla se pääsankari koko hommassa. Ja nyt meiltä aika ihan just loppumassa, mutta jos on jotain kysymyksiä, kommentteja. Joo. Ei sitä oikeastaan tuu silleen, niin kuin tälleen, että hei, sä oot huono tyyppi, kun sä teet tällaista, vaan se on enemmän semmoista, voi, miksi joku velottaa, kuinka ne kehtaa. Joo. Joo, mä itsekin oon maksullinen pelinjohtaja lähipelejä meidän Oulussa. Joo. Ja siinä on myös yhdistysaktiivi, joten siinä tulee
Kyllä. Pelinjohtajana mulla on ylke siihen, että te olette riippuvaisia minusta, eikö niin? Mm. Mitä jos tulisit takaisin, koska mä saan siitä rahaa? Se on aina se, siellä niinku taustalla, että mulla on pienet tulot muuten, taas ihan kiva saada lisää rahaa sitten yhdistyspuolella, että hei, tähän voitte tehdä tätä itse. Että te tarvitsette. Niin. Tämä ei ole tätä väärtiä oikeasti. Joo. Se ristiriita on aika kiva, jännä, mutta se ehkä tuossa etäpelisysteemissä se on, olen hyvin kaukana asemalla, mutta tuo, kun on valmiit markkinat jo olemassa, siellä on uhrit jo olemassa tavallaan. Kyllä. Jotka päätyy jonkun uhriksi ja ollaan lukittu tähän talousjärjestelmään, niin jos täytyy riistää, niin riistetään niitä. Mutta joo, tasan vuosi sitten siellä oli 2000 GM ja noin 25 000 pelaajaa etsimässä pelejä. Tällä hetkellä siellä on 5000 GM ja noin 100 000 pelaajaa etsimässä pelejä. Siis että sitä kysyntää on ihan uskomattoman paljon. Ja loppukaneettina, jos mietitte tällaista, niin suosittelen kokeilemaan. Et itsekin lähdin kokeilemaan ihan vaan, koska halusin välttää, että tulee semmoinen tilanne, että 10 vuoden päästä alkaa miettiä, että niin, jos oisin silloin. Et. Nyt pitää lopettaa. Okei. Okay. Kiitos kaikille.